Hämyinen huomen heippa jokaiselle nelinpelin ystävälle. Tervetuloa joukkoon. Meillä on tänään suoraan Ruotsista ja pikkasen tuolta oletettavasti Yhdysvaltojen maasta, eli Telltalein ja Mojangin yhteistuotos Minecraft Stories. Se on Minecraft Story Mode. Joo. Minecraft Stories. Minecraft Store. Mä toin ihmisille Minecraft Stories pelissä Minecraft Story Mode. Mistähän toi Stories tuli? Hard to tell. Ei vaan sä Warcraft tuot Story Stories Modissa Minecraft-tarinoita. Kyllä. Oliko semmoinen kuin Warcraft Stories? Oli. Eikö se ollut? Oli. Se mitä ei kai koskaan tullut. Eikö se ole se naksun mitä ei ikinä tullut? Joo. Mutta siis joku tommonen, onhan noita ollut. Ai niin, voisiko se tulla siitä? Ei se mitään. Nyt meillä on joka tapauksessa Minecraft Story Mode. Hyvä työtä. Tää on. Elikkä siis Telltalein. Telltalein, kyllä. Perustyyppinen. Oliks tää, siis onks tääkin episodeissa? Tää on episodeissa, eli kaksi episodia on tähän mennessä tullut. Viisi niitä on yhteensä. Peli näyttää, kuulostaa ja muutenkin on hyvin Minecraft-mainen, mitä voisit olettaa. Tosissaan, episodit voi näyttää täältä. The Order of Stone ja Assembly Required on ne, mitkä on tullut. Nää on kolme muuta on sitten tulossa myöhemmin. Eipä mennä tuonne Assembly Requiredin, vaan mennäänkö tuonne Order of Stoneen. Tosa. Spoilers. Ei ollut spoilers. No itse asiassa joo. No siis ota change save file. Ai niin, se on semmoinenkin. Niin, totta. Ei totta. Töräyttää sitä. Ei sun tarvitse pilata omaa amazingias. Current save. Sitten meet previous menuja. Noniin. Eli hahmon valinta, se on joku tyttö tai poika. Mä pelasin itse muistaakseni täällä Dudella. Onko teillä toiveita, ideoita, millä me laitetaan? Kalpein mahdollinen tietysti nelinpeli huomioon ottaen. Odotetaan toi. Se on ihan hyvä. Odotetaan, tuleeko tästä erilainen kokemus. The Order of the Stone, eli tuo mystinen kivi, joka tuossa on pääosassa niin sanotusti tässä ensimmäisessä hässäkässä, joka aiheuttaa oikeastaan sitten kaiket hässäkät, jota sitten lähdetään availemaan tuossa muiden episodien myötä. Asia selvä. With each passing year, more and more details are lost until all that remains are myths, half-truths. To put it simply, lies. Lies! And yet, in all the known universe, between here and the far lands, the legend of the Order of the Stone endures, unabridged as self-evident fact. Nano. Indeed, it is only a troubled land that has need for heroes, and ours was fortunate to have, so long ago, four heroes such as these. Mm-hmm. Gabriel, the warrior, before whose sword all combatants would tremble. Elagard, the redstone engineer, whose machines would spark an era of invention. Magnus Brilla. Who would channel his destructive creativity for the benefit of all. Tulee se Mr. Freeze. Niin, tuli Mr. Freeze saman tien. Builder of worlds and leader of the Order of the Stone. These four friends together would give so much to gain their rightful place as four heroes. Miksi toi Four oli tolleen niinku isolla? En tiedä, voiko se olla jotenkin, että siihen piti, en tiedä. Hassu juttu. Foursome. En tiedä. In the end, the Order of the Stone emerged victorious and the dragon. Mut siihen me ollaan. Mika on toi miekkamies. Sami on toi räjäyttelijä tuolla. Sebu on Mr. Freeze. Mm. Ja sit mä olin toi himonussia viiksi. No. Siinähän me ollaan. Tai sitten siinä oli joku muu syy. Anyways, keys. Se oli sen tarinan loppu ja nyt alkaa uusi tarina. Siellä olikin Mika ja haudattuna. Would you rather fight 100 chicken-sized zombies or 10 zombie-sized. Kumpi valita? Chickens? No chicken-sized zombies tietysti. That's easy. I'll take the little tiny little zombies. 100 of them. Crawling all over you with their tiny hands. All I need is like a shovel. I'm telling you, way too easy.
So, I've got a daylight sensor on the roof, and if I did this right, these lamps should turn on once it gets dark. Mm-hmm. I didn't want to just leave Reuben here with nothing while we're at the building competition. He's coming with us? Really? Siellä on hyvä just tämmönen Reuben. Se on possu. Aivan loistava hahmo. Se on vähän niinku tämän pelin Clementine. Oh, on vähän jo. Perus. Silence is also a valid option. I thought I was your best friend. Well, both of you are. I didn't mean anything by it. I'm glad he's coming. I just don't want to give people one more reason to call us losers. I'm getting tired of it. Who cares what other people think? I know. I'm just... It wears you down. You say you're not a loser, Olivia. So win. Okay? Voita. Eli siinä on parhaat ystävyykset, Olivia ja päähahmo, jonka nimeä mä en muista. Ja sit siellä on toi kolmas dude, joka on ihan vitu ärsyttävä ja tyhmä, mutta mut se kuuluu tiimi. Nyt mä reagoin tähän niinku nainen. Ei ole hauskaa. Plus, että voisi duunata Minecraft tätä partoterää ja vetästä tosta keskeltä vähän jynäprata. Mm-hmm. Kyllä. Ruben sai mikään, siis Ender Dragon. Todella laki. Tää on siisti. If he was really your best friend, you wouldn't let him go outside dressed like that. The only thing more dangerous than putting a costume on a pig is trying to take it off. Hurry up and grab your stuff. We'll meet you downstairs, okay? Okay. Okay. Kuten huomasitte, tuttuun tältä tapaan keskustelua käydään nappeja painamalla ja ihmiset muistaa, mitä sinä valitset. Kyllä. Vasen tatti liikuttaa ukko, oikea tatti liikuttaa kursoria. Mm-hmm. Välillä ihan vitu härstävää yrittää hakea noita juttuja, koska se on välillä vähän tarkka homma. Mut joo, täällä on paljon asioita interaktioittavaa, eli asioita, joita pystyy tökkiä, katella, availla, käyttää. Kaikki ei, kuten toi, niin ei ole kauhean tärkeä. Se on sinänsä kiva, että se ottaa sen pois sit sen jutun, sitten sä et enää tarvista. Mutta just, aasta. Käydetään. X on yleensä se, että sä puhut jonkun kanssa, nyt kun Xboxilla pelataan. Ja Y on yleensä sitten se, että se vaan kattoo. Mut toki tässäkään me ei voida kattoa, sulla on vaan vaihtoehto oppi. Tää tuntuu jotenkin siis saman tien oudolta, että siellä on niinku Flint and Steel, Shears, kaikkea tommoista, että niinku, kun omassa pienessä päässä se konteksti on niin eri, että totta kai siis Flint and Steel on 18 inventaariossa, niin. Koska you need that shit. Ja just, mitä vittu se niinku yhdellä keritsimällä teet? Niinku, kyllä nyt pitäisi olla vähintään se kolme aina messissä. Jos niinku sillä hetkellä sä haluut niinku luuttaa sitä villaa. No. Armor stand ehkä nyt voidaan sekin katsoa vielä. Mikä juttu? Ehkä joku päivä. Anyways, kiis, se oli tää nyt asunnon tutkiminen. Se oli niinku sitä myöten siinä, joten lähdetään jatkaa matkaa. Possu kainaloo ja menoksi. Kirjaimellisesti. Kyllä. Kuten Minecraft-pelaajat huomaa, niin hyvin Minecraft-mainen grafiikka. Se mitä mä oon nyt pelannut tätä kaksi episodia, niin hirveän paljon on, oikeastaan musta tuntuu, että kaikki asiat, mitä tässä rakennetaan ja on, niin on semmosia, mitä sä voit mun mielestä Minecraftissa tehdä. Kyllä, eli Enderconi on se, mihin ollaan nyt menossa. Se on semmonen rakentelijoiden rakentelijoiden semmoinen kokoontuminen, missä ne rakentelee eri juttuja ja sitten ne pääsee tapaamaan sen legendarisen Gabrielin. Mm-hmm.
Last time Gabriel saw a dragon, it didn't end well. So, does this source of yours make posters for a living? My source doesn't exist. You guys are my only friends. Guys, let's focus. We have a competition to win. Hello darkness, my old friend. Yep. Tää on dissatkaa vaan mun possua. Niin. We're going to win. Because... What are you talking about? Because up to now, we've hated losing. But today, today, my friends, we're going to start learning how to love winning. That didn't sound as good as in my head. No, no, I'm with that. No, mutta hymyt on aina väliin semmoisia, kun ne vetää noin pöpsödent hymyt. Niin. Hyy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 y
Nyt meidän pitäisi päättää, että mitä me rakennetaan. After we finish the fireworks machine like rakentakaa tietokone. Then laski. Totta. If we want to get a reaction out of the judges, you build something scary. So I say we build a creeper. Wouldn't an enderman be better? Kumpi? I'm more scared of enderman than creeper vai enderman. Tai zombi. Zombi on aika tylsä. Ehkä enderman. Ehkä enderman. Odotetaan se, koska mä otin viimeksi creeperi. Mikä on Enderman? Tämä on semmonen Enderman. Semmonen mölli. Se on semmonen kuumottava duni. Nyt ei saa katsoa silmiin. Okay. Me suuttuu. Ne on semmosia mystisiä jätkiä. Ne vaan keräilee kaikkia blokkeja ympäriinsä. Ja... sillä. Vittu, me ollaan niin hypes. Me ollaan niin vittu syke. Kyllä. Vittu täysillä. Jep, mä oon harvasin. Aika siisti ajatus itse asiassa. Tehdään tällainen niinku... joo. Hei vit. Montage. Vittu, oi vittu. Henkäden punnerukset on ihan tota kova juttu, mutta sitten vielä, että sulla olisi niinku possu selässä. Niin. Possu selässä samaan aikaan. Vielä vähän puuta. Vittu, tästä tulee kova juttu. Mässää, mässää. Oh yeah. Joo, buddy. Noni, tuon matskut kerätty. No niin. Jaahas. No niin. We're building. We've got all the stuff for it. We are so ready. This year it's going to be different. I'm not just ready to build. I'm ready to win. Nice. Push it to the limit. Uh-huh. Hmm. Oh, great. There's Lucas on the ocelot. Sweep the leg, motherfucker. Sweep the leg. Matching leather jackets and everything. So cool. Well, well, well. If it isn't the order of the losers. Sitten sieltä tulee paikalliset pahikset. Cobra Kai. Vähän niin kuin. Oikeastaan ehkä yksi niistä on vaan kotona. Nyt mä pitäis päättää meidän nimi. No, your team name. Team name? Saanko sen niinku... se tulee vaihtoehtoina. We are the Order of the Pig. We are the Dead Enders. We are the Nether Order Maniacs. Of the Pig. Order of the Pig, tietysti. We're the Order of the Pig. Really? God damn right. Both. Order of the Pig. You guys are in booth 5. Thank you, creepy Harry Potter looking Lego dudette. Kyllä. Sanoitte mun valita. Täällä ei tainnut olla mitään, mitä mä saan. Olikohan täällä? Nope. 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 Nope.
All of my nope. Siellä on, no joo, turha tehdä tästä group of people. Mennään tonne omaan boothiin. Vittu, tää on vaikee tää ohjaaminen tää. Pitääks mun kattoo sitä? Mitä mun pitää tehdä? Ai niin, okei, okay, niinhän se olikin. Freakin beacon. Freakin beacon? That's stained glass. They aren't just building a beacon. They're building a rainbow beacon. Oh no. We're gonna lose. Our design's way cooler. Our design is way cooler. A gigantic Enderman is better than a fancy light. Their difficulty score is going to be higher than our total score. But we've got something they don't. Fireworks. We should probably stop staring at them. Look, it's the order of the losers again. Good one, Gil. We're just looking. Ei ollut. Plenty of time for toi ei ollut yhtään hyvä burra. Ei lainkaan. You're being unpleasant. Maybe not all of you. Endercon doesn't allow outside food or drink. I'm talking about your pig. You really shouldn't mess with Reuben. I do what I want. Besides, what arm can a pig do? Keep talking and find out. Stop wasting your time, Aiden. We've got work to do. Tiimijohtaja Lukas. Onks toi niinku sillai semisti jopa niinku OK-tyyppi vai onks se... Aika sitten... hyvin luettu. Mm. Kyllä. Sitten siinä on Petra. Petra on hyvä mimmi. Hey Petra, I forgot to thank you for that nether star. Hey Lucas. Not a problem. You help these tools? For the right price, I'll help anyone. If you need anything, you know where to find me. Exposition! Exactly. No hard feelings, guys. If you're cool with Petra, you're cool with us. So why don't we just forget about all this and, you know, make this about how cool the builds are. Teach your friends some manners. We're cool with Petra, but you need to teach your friends some manners. He's just trying to get in your head. Well, have you heard the saying, it's possible to be nice and win? Sounds like something a loser would say. Ladies and gentlemen. Vittu, tuolla jatkella kotona varmaan kaikki hyvin. Please. The winners of this year's competition will have their build featured at Endercon. The winners will also meet in person Gabriel the Warrior. Whoop whoop. Oh my god. Oho, Ocelot. Revolver Ocelot. We don't have a handshake. We'll just make one up. Order of the pig. Order of the pig. Mitä se? Ex-warrior. Warrior whip. The warrior whip. Vitun trist. Just like that, I'm nervous again. Don't talk like no, that. No, one will. Nerds. And everything will be fine. This year, the Order of the Pig can't lose. Yes, it can. Let's do it. Building starts now. Mm-hmm. Nah. A fireworks dispenser. I'm so scared. You worry about your build, and we'll worry about ours. Tähän mennessä tänään on näyttänyt ihan samalta kuin mun creeperi, jonka mä rakensin. Joo, tästä tulee ihan hyvä. And now... the moment of truth. Here goes nothing. Aha, jopa toimi. Se toimi. We'll win this for sure. I gotta admit, this Enderman is sweet. Good call, Jesse. Guys, people are looking at us. Good build, man. What? Yeah. Just a bunch of dyed wool. Whoops. Oh no! Ruben's on fire! Ruben. Prepare to be no. Making Ruben. A choice. The Ruben is on fire. Getting closer. Ruben's going to get lost.
Meidän täytyy valita possun tai rakennelman välillä. Okei, mä nyt sitä possuun jää. Joo, niin, tai yksi teistä voisi jäädä niin kuin blokkaa sen tulee niin. Nee, jos jollain on ämpäri, niin se voisi mennä niin kuin vetää siihen laavan alkukohtaan ja kerätä sen siitä. Ja niin, ihan niin kuin noin ei olisi koskaan pelannut Minecraftia. ei tiedä, miten noin mekaniikat toimii. Niin on kuitenkin joku 70 litraa vettäkin niin kuin inventorissa tällä hetkellä. We stand a better chance of finding him if we split up. If either of you get lost, just use the lights when you're done to make your way back to town. Got it? Got it. Nonni. Nyt on sitten ilta. Jostain löytyy vaan savuovaleja pekonia. Hän siis kai luulisi, että kun siellä on niinku tulessa oleva sika. Tässä on niinku suht koht helppo paikantaa. Eikö tuolla näy jotain tuolla taustalla? Onko se joku creeperi sieltä? Siitä tietää creeperit. Creeperin soundi on kyllä yksi niitä vittumaisimpia ikinä, varsinkin jossain luolastossa, kun selän takaa yhtäkkiä alkaa kulua. What? Millä logiikalla? Ruben! Hey Ruben! I got a for ya! Mä löytänyt viimeistä porukkaa. Se olikin vaikea löytää. Oli kyllä. Oli. Ja mietin, että meniköhän mä eri suuntaan, koska siinä oli kaksi suuntaa mun mielestä silloin. Mä mietin, että taisin mennä sinne oikealle. Ruben? Are you in there? Oikein. Stupid pigs. Hakkaan niitä miekalla. Ei toiminut. Nope. Oh, shrubbery! Jump scare. Kyllä. Ei me löydettänyt Rubenia sieltäkään. Jatketaan etsimistä. Se on ehkä jossain täällä. Mä veikkaisin. Hitsi kun toi yö on jo täällä. It's getting scary out here. Ragnar flippaa. Sillä on joku asia. Oh, smoldering costume! No! No! Ruben! Say it ain't so. Oot sen vieressä. Ei ollu. Jännää. Oh my. Otitko se viimekskin se, että lähdetään Rubenin perään? Mietin vaan sitä, että mitenhän tää ois sit edennyt, jos ois jäänyt sitä. Mä mietin itseasiassa ihan samaa, koska tässä on se, että kun me nyt lähdettiin tänne, niin stuff's happened. Et sit kattonut sitä. Niin, siellä oli se synkkä reikä. Ei siellä ollut mitään. Se oli vaan syvä, muistaakseni. Ja reikä. Niin, ja reikä. Oh. What's in the tall grass? So spooky. Spooky. Hey buddy, you want a carrot? Tää on loistavia ilmeitä muita juttuja tuolla possulla. Let's get out of here. Hope you're ready for some more walking. We've got to hurry back to town if we don't want to run into you. Jambash! Jambambos! No vittu, et sä ikinä pelannut Minecraftia, et sä yöllä turvassa.
Paitsi jos hautaa itsensä. Run, brah! Oh jeez. Noni. Uh-huh. Time fight. For battle. Battle. Stay behind me. I've got you. Hoi. Hoi. Vittu kun vasta edellä Minecraftissa tolleen oikeesti. This is ends. Se on lähemmän. Mm-hmm. Ei osun. Nää Sami multi tässä missä. No hyvä. Hyvä. Tunnetusti. Hyvä. No viimeinen. Patsi Stupid wooden sword. Niinpä. Mm. Kukaan ei tee. Mitäs läksit? Ei ku puusta miekkoja. Oink. Oink. Tänni se vitu. Jaha. Missä on se vitu ritari? Peräri. Kumpi? Stay close, I'll protect you. What? You crazy? Valitsin toisen viimeksi. Niin mäkin olisin paljon. Oho, se oli kova lyönti. Oi, reppana. Tulee Spider-Man paini. Vitsi, kun olisi joku, joka tulisi pelastaa meidät. Sanoppa muuta. Get fucked. Stab, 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 stab. Langat talteen. Koska niitä saattaa tarvita. Mä mietin, että odotas, että me mennään seuraavaksi sinne. Se possulla musta silmää. Nyt sitten hämähäkin löysit, ei kun zombi löysit naamaa. You could have gotten yourself killed. Niin. Don't worry so much. Saast voin teleportata keskelle seinää ja kuolla. This guy I'm meeting up with the undercon. He's gonna be Being the resident go-getter pays off every once in a while. The guy you got the skull for. What's his deal? He's kind of strange, I guess. But hey, everybody's got their thing. And you never thought to ask him, hey, what's with your whole totally normal, not at all weird skull thing? As long as this guy is willing to pay, I earned that diamond. Wow. Wow, what? In a single day, you went to the nether. I did build a super cool statue, but still, it's pretty sweet being you, huh? You know, you could come with me. I mean, if you're too nervous, I totally get it. I I'm all in. You want me to come with you. Petra on vähän niinku se cool muija tuolla. Huikki mestolla. Koska noin muut on tosissaan vähän semmosia vähemmän aikaan saavia nuoria ihmisiä. No ei siinä mitään, kyllähän tää meidän päähenkilökin tässä on ihan huikea tyyppi. Nyt se just hylkäs sen kaksi ainoat ystävää maailmasta tonne synkkään metsään, joka on tänne hämähäkkejä, zombeja. Creepereitä, koska onneksi sai niinku uuden coolin kaveria. No on kuollut. Niin. Kyllä mäkin vaihtaisin. Sitten tässä käydetään niin, hassun hauskoja. Se nyt ootkin sellainen. Sitten jos olette rakentanut ikinä Minecraftissa mitään, niin tässäkin rakennetaan mitään. Yksi kivi ja kaksi puuta. Just place the pieces on the table. Kivi. Kivi. Like they do it on the Discovery Channel. Jappu. Miekka. Yep. You made a sword! Isn't it better when you make it yourself? Kivi miekka.
Kyllä, parempi kuin puin. Pitää paikka. Kyllä. Silti kivimiekka. Niin. Tota. Ja joo, tota samaa rakennushässäkkää käydetään sitten muulloinkin. Siellä on se, sä näet siitä aina sen tota, ohjeen, miten se oikeasti tehdään. Mutta se on ihan kiva silleen periaatteessa, jos sä tiedät, mitä sä oot tekemässä, tai silleen niin kuin about tiedät, miten rakennus toimii Minecraftissa, niin se on ihan kiva itse. Eikä se nyt hirveän montaa vaihtoehtoa ollut, ja siis sulla on kaksi kiveä. Ja no ei, siis joo joo, mutta sit kun tuo pitää tehdä esimerkiksi semmonen redstone, ei mikään kompressor, kuin mikä helvetti se on. Mä muistan mikä se oli, se oli jo semmonen, että mä en kattonut mitä se sano. Mä en sano mitä. Hiljaa sun sano. Valinta. Kyllä. Valley option. Mä en nyt tän oikeesti yhtään kattonut mitä se sano toi muija. Jotain se höpöt. Niin. Oh no, mä tein mun äänen liian aikaisin. Problems. Tän tän tän. Combis. Some bamboos. Elikkäs. Meillä on onneksi kaksi vaihtoehtoa. Jäädä ja taistella tai hypätä. No, creepereit vastaan en kyllä jäisi taistelemaan. Mut, you know your call. Katsotaan, mä hyppäsin nimittäin viimeksi. Aha. Nyt haluan ihan mielenkiinnosta nähdä, että ai vittu. Niin joo, totta! Niin. Hei! Hei, tete! Raatamien kanssa olisi jo kuollut. No niin mä tiedän! Okei. Okay. Tää meni ihan siis samalla lailla oikeastaan, paitsi että nyt me vaan taisteltiin. Meitsä on ihan freaky about it. Oh, hello! Ei. Se itse asiassa toimi paremmin kuin oli toi jätkellä. Sexual tension! Daaaaaa! Murhasit kanan. Hyökää kanaa! Tää on kyllä hieno tähän alkuun. Oh, erittäin siisti. Tapa koeta. Mustekaloja. It burns. It burns. Don't you know? You dive into the water. You don't land on top of it. Pull yourself together and follow me. Okay. Niin. Possu on kyllä huikki. Possu on huikea, sillä on oikeasti hyvin juttu. Kyllä, kyllä. Ei varsinaisesti edelleenkään tee niinku yhtään mieli pelaa tätä, mutta... Kyllä meikä vois pelaa. Vaikuttaa ihan niinku jepot, siis kiinnostaa niin, niinku nähdä, mitä se tapahtuu. Niin, vaikuttaa ihan niinku perustelteililtä, mutta ei mua niinku yhtään niinku tää... Niin, no mulla, mun täytyy sanoa tässä, että mä oon pelannut molemmat episodit läpi. Mä pelasin silleen, että kun mä aloitin sen, mä pelasin sen saman tien putkeen. Nää on semmoset... ehkä 1.5 tunnin pläjäyksiä ne tota, episodit. Ja kun mulla on ehkä niin kuin tosta Minecraftista tulee nyt sama, mikä mulla on ollut se fiilis tosta Game of Thronesista ja Tales from the Borderlandsista. Mä voisin kyllä ne niin kuin pelata sitten, kun jossain vaiheessa Telltale Collection on taas semmoinen niin erittäin kohtalo, niin kuin kohtalaisi hinnassa. Ostat jollain 50 saat ne kaikki, niin sitten ehkä joo. Niin. Mutta niin kuin tällainen just yksittäin, niin, ei oikein just Walking Dead 1-kauden ja sitten Wolf Among Usin jälkeen, niin ei ollut semmoista, että joku yksittäinen näistä, näistä kokonaisuuksista eikö, olisi päjättänyt. Eikö se Game of Thrones ole aika pitkälti? No siis sitä on paljon kehuttu. Joo, ja siis mä oon paljon hyvää siitä kuullut. Niin itse asiassa Tales tuli, se on kokonaan nyt. Eikö se ole? Ilmeisesti yksi episodi tulos vielä Game of Thronesiin. Mä oon vähän niin kuin venannut, että saisi niitä kokonaisia settejä niistä. Koska se Wolf Among Us oli helvetin hyvä, mutta se vitun kaikki tekniset ongelmat ja, myöhästymiset oli ihan hirveät. Ei oli. Ja eka episodi loistava, toka tosi unohdettava, kolmas parempi, neljäs taas aika turha ja viides ihan jees. Mutta se oli myös semmoinen, että se alku oli niin jäätävä vahva ja sitten miten se
sitten loppu siitä. Sitten niin... niiden piti venyttää sitä. Kyllä mä dikkasin siitä ihan silti ihan. Joo, mä dikkasin kanssa. Helvetisti. Mutta eka episodi oli, eli oli tota omasta mielestä paras kyllä. Wolfamangasta. Kyllä. Viitos episodi kuitenkin ihan hyvä. Se oli ihan ok, mutta jotenkin sitten lopussa tuli liikaa sitä semmoista, että no niin, nyt solmittaa. Nyt solmittaa. Langanpätki. Kyllä. Mutta siis tää on ihan hauska. Tää on semmonen, kyllä tässä voisi tykätä joku muukin, mutta se, että sanotaan, että sulla on niinku Minecrafti sydäntä lähellä, niin tässä on ehkä vielä vähän enemmän, koska tässä on paljon semmosia hauskoja pikku Minecraft-juttuja, viittauksia ja kaikki. Tota... Niin, jos Telltalein pelit niin on vähän sydäntä, niin selkeästi hyvin niin kuin Telltale. Tää on tosi Telltale-mäinen, niin kyllä. Telltale on niin kuin tässä. Se on hyvin läsnä tässä. Mä luulen, että me ruvetaan tässä kohtaa... Tässä kohtaa niin sanotusti pistää hommaa pakettiin. Joo. Mutta tiedän, nyt me tavattiin... Ei spoilattukaan mitään ja... No, ei, luultavasti. No, ei sen verran mitä tässä on nähnyt, niin on spoilannut, mutta tota... Tossa on tommonen... I'm ready to do this deal with Petra. She'll be here, but... Niin, tuossa tuonne mystinen veijari, Rasputin. Nee. Taas tuonne kuin Ming the Merciless. Of course, I have it. What kind of dealer would I be if I didn't? Mm-hmm. You wanna see it? You bet I wanna see it. Sexual tension. Ehkä mä. Ivor, not a moment too soon. Ivor. Kuka on mystinen Ivor? Igorin veli. Igorin veli, kyllä. Tulette Ivorista varmastikin kuulemaan myöhemmin. En kerro siitä sen enempää. Mutta tehdään kaapat loppuun, pistetään sen jälkeen tämä pläjäys purkkiin. Tuossa on 2 episodia on tullut, 5 on yhteensä episode, eli 3 odotetaan vielä. Tarina... Voisi sanoa, että vähän tämän jälkeen lähtee aika hyvin jylläämään eteenpäin, jossa rupeaa tota, vähän aukeaa, että mikä tämä on tämä koko homma. Miksi tämä Witherskull on niin iso juttu tässä näin ja kuka on Ivor ja mitä ihmisille käy ja mitä ihmisille ei käy. Ja tämä nyt on mennyt aika pitkälti. Okei, toki me oltaisiin voitu jäädä suojelemaan sitä meidän rakennelmaa. Mä en tiedä, miten se olisi muuttunut siitä, mutta... Tota, tosissaan nyt kun me jäätiin tämän käsketty possu juoksee karkuun, niin sai mustan silmä. This isn't a diamond. No, it's lapis. Din, din, din. Niin. Anyways, kiis. Nyt mä lähdetään ottaa Ivoria kiinni, koska Ivor on huijari, kakkapää, pylyreikä. Pistäkää te silmät kiinni. Me näytetään jotain muuta. Pylreikä. Siide. Aha. Niin. Semmoinen meininki. Tää on Minecraft tästä, Story niin Mode. Liikaa. Niin. Kyllä. Hyvää yötä. Toodaloo. Kiva, kun olitte messissä. Nähdään taas puolella. Nähdään. Minecraft Stories, eli Mode. Nelipeli Story Mode. Story Mode. Stories Mode. Stories Mode. Pippelis poppelis. Smorgasbord. Smorgasbord.